Se oli se vaikea kappale esittää. Joo, tämä on siis, mä oon onneksi pari kertaa päässyt tämän esittämään, mutta tämä on ehkä yksi vaikeimmista Värttinän kappaleista kyllä, että et saa niinku kokonaisuuden toimimaan ja laulullisesti ei ole todellakaan mikään helpoin kyllä. Mutta sitten tässä vaiheessa jatketaan kyllä kohta taas Johannan kanssa, mutta Studio 55 risteilyvät pyörivät edelleenkin tiistaisin Turusta ja Tukholmasta. Sinne passaa hyvin mennä, ne on kuulemma mukavia risteilyjä. Ja sitten kerro vielä meidän nettijutuista, että moni merkittävä juhlapyhä on jäänyt pois. Eli Mikkelin päivää ei enää juurikaan vietetä ja Kynttilän päivää ei enää vietetä. Ja pitkä lista siellä löytyy siellä Studio 55 nettisivuilla. Mutta nämä kuviot olivat tässä. Te olette kiertänyt ympäri maailmaa Värttinän kanssa. Niin onko teillä nyt tällaisia maailmankiertoita tulossa, kun kalunneet tämän pallon? Kalunneet. Joo, siis maailmankiertuetta ei ole tällä hetkellä tulossa. Että seuraava, mihin mennään ulkomaille, on Venäjä. Venäjä, että siellä on Värttinä. Musta tuntuu, että se on lähtenyt nyt niin kuin nosteeseen siellä päin. Ja ylipäätänsä Itä-Euroopan maat. Että siellä on niin kuin siellä, musta tuntuu, että se on ehkä just se juurevuus. Ja siellä arvostetaan omaa niin kuin kansanperinnettä. Mutta toivottavasti mulla on itselläni haave se, että mä pääsisin Australiaan. Että Värttinä on aikoinaan ollut siellä ilmeisesti parinkin otteeseen, mutta mä en ole vielä sinne päässyt. Nyt me oltiin toukokuussa Japanissa ja se oli mun ensimmäinen kerta, että vihdoinkin pääsi, että sitäkin oltiin odotettu. Mutta nyt se Australia, sinne voisi olla sellainen vaikka kuukauden kierto. Niin, no tästä perinteestä kun me puhutaan, niin mä voin kertoa sen myöskin, että päivän nettikysymys kuuluu tänään, että onko sinulla kansallispuku? Äsken Johanna juuri sanoi, että se on joskus hienommissa tilaisuuksissa. Sitten on Värttinä naistenkin päällä. Mutta tästä Australiasta ja maailmasta ja teidän tunnettuudesta, niin ei voida unohtaa tätä Taru Sormusten herraa. Kuinka te ylipäätänsä tämän intialaisen säveltäjän kanssa, kuinka teidät löydettiin siihen maailman tuotantoon, siihen upeeseen musikaaliin? Kaikkien maailman säveltäjien joukosta. Joo, nyt kun alkaa noin oikein miettiä, silleen, että vau. Mutta tosiaan siis se oli 2003 ja näillä oli ollut niin kuin tuottajilla, että siellä oli ollut ideaa parista muusta säveltäjästä, mutta ilmeisesti ne ei ollut tyytyväisiä ollut sitten heidän tuotantoonsa. Ja ne oli aikaisemmin tehnyt sitten Ramanin kanssa yhteistyötä, mutta se, että miten Värttinä löytyi, niin oli tosiaan onneksi Värttinän levyjä myydään ulkomailla levykaupoissa ja sitten oli yksi musiikillinen tuottaja sitten löytänyt tosiaan Värttinän Ilmatar-levyn ja siellä oli just Äijö-kappale. Äijö-kappaleen oli ihastunut tähän lauluun, että siinä on niin kuin, tavallaan, että siinä on sitä niin kuin pimeätä, mutta kuitenkin se on niin kuin, siinä on jotain niin kuin juurevaa suomalaista ja loitsuomista ja hieno kappale, ja sitä kautta ne sitten niin kuin alkoi selvittelemään, että mikäs tämä on tämä Värttinä pienestä Suomesta. Ja sitten meille tuli ilmoitus, että oltaisiko kiinnostuneita, ja alkuun me ajateltiin, että no näitähän tulee, että tämmöisiä kyselyitä, että se on varmaan joku pieni produktio. Sitten kun alkoi selviämään, että oho, että maailman kallein niin kuin musikaalituotanto, että nyt me ollaan siinä mukana, ja tosiaan 4 vuotta siinä meni. Ja jätetään tämä jännittävään kohtaan, kohta kuulemme näytteen siitä ja nyt menemme tauolle ja palaamme kohta jatkamaan, miten tämän Taru Sormusten herran kanssa kävi ja nykytuotannosta puhutaan myös. Tervetuloa takaisin Studio 55. Värttinä on tänään aiheena ja kansanmusiikkia ja Johanna Virtanen on täällä vieraanamme. Me aloitimme keskustelua siitä, kuinka Värttinä pääsi säveltämään tällaista megaluokan musikaalia kuin Taru Sormusten herrasta. Mutta voitko kertoa tällaista, osaatko sanoa yhtään, pystytkö erottamaan, mikä on Värttinän osuus musiikista tässä musikaalissa, mikä ei? Siis siellä on selkeitä Värttinän omia kappaleita ja sitten A.R. Ramanin, mutta me tehtiin sitä tosiaan sitä sävellystyötä käytännössä 4 vuotta.
Ja siellä niin kuin failit lenteli Suomen ja Intian välillä, plussa, että nähtiin Lontoossa sitten Ramanin kanssa muutamia kertoja. Että siellä niin kuin Ramanilta tuli meille aihio, mitä me lähdettiin työstämään, ja taas heitettiin pallo Ramanille ja toistepäin, että meiltä lähti aihio, että mitä sä nyt saisit tähän. Että tavallaan mä kuulen sen kokonaisuutena, että mä kuulen sen niin kuin Taru Sormusten herrasta musiikkina, enkä silleen, että toi on meidän kappale tuolla. Että siinä on, se on, joo. Se on kokonaisuus. Nyt voi jännittää tosi paljon, onko tämä nyt oikeata värttinä vai onko tämä seka rahaa? Joo. Kuunnellaan. Oletko sanoa, oliko se Värttini vai Rahmani vai seka? Tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että miten saadaan niin kuin yhteistuotannossa, yhteistyössä niin kuin hieno kappale. Tuolla on niin kuin esimerkiksi tuo Ramanin niin kuin tommoset niin kuin massiiviset ne rumpuhommat, että mitkä on tosi hienoja ja ne antaa heti sinne potkun. Ja että kyllä se, tämä on hieno kappale. Tämä musikaali herätti siihen aikaan, tämä oli 2006, herätti Joo. valtavaa kohua maailmalla, kun se oli siihen aikaan kaikista kallein tuotanto, mitä ikinä oli tehty. Joo. Olikohan se nyt 20 miljoonaa dollaria? Kumpikaan ei nyt muista. Ei muista, niin just. Mutta miten tämä vaikutti teihin, Värttinä? No monella tavalla. Et jo ihan siitä, että silloin 2003, kun aloitettiin, niin me tehtiin selkeä päätös bändinä, että nyt jätetään keikkailu vähäksi aikaa taakse, että me sitouduttiin siihen. Ja tosiaan siinä meni se 4 vuotta, itse asiassa 5 vuotta sitten, ennen kuin tuli sitten Lontoossakin ensi iltaan. Niin se oli niin kuin, se vaikutti jo siinä mielessä. Siinä mielessä plus se, että kun ollaan bändin kanssa tiiviisti, muutenkin Värttinä on tiivis yhtyä kyllä, mutta tälleen niin kuin ihan niin kuin erilaisessa ympäristössä sävelletään, ollaan keskellä sitä niin kuin musikaalin syntyä, niin se vaikutti totta kai siihen, että miten me tehdään yhdessä niin kuin, tavallaan hitsas meidät niin kuin bändinä vielä paremmin yhteen musiikillisesti. Että ja just säveltäminen, että mitä oppi niin kuin todella paljon tuolla musikaalin tekovaiheessa. Että esimerkiksi semmoinen, että jos meiltä oli joltain tullut kappale, missä on A, B ja C osat, ja sitten niin kuin Chris huomaa, että no tämä nyt ei kuitenkaan ehkä sovi, ja se laitetaan sitten tavallaan sivuun sinne odottamaan, ja sitten on toinen kappale ja mietitään siihen, että kun tästä puuttuu jotain, niin yhtäkkiä otetaankin se muistaa, että hei, kun se kappale, siinä oli se osa. Ja mä olin aivan järkyttynyt silleen, että ei noin saa tehdä, että ne on pyhiä. Ja siinä huomasi sen, että musiikki on musiikkia, että ei se ole niin kuin, että vaikka se on se yksi kappale, niin sieltä voi ammentaa, sieltä voi ottaa jotain. Että se oli ehkä mulle semmoinen, varmaan muillekin niin kuin, että että tässä saakin tehdä niin kuin aika vapaasti. Ja just kanssa se ajatus, mikä on niin kuin mun mielestä Ramanin kappaleissa tosi hienoa, että siellä ei ole niin selkeä, että ne laatikot, että nyt on tämä osa, tämä, vaan ne rakentuu ja siellä menee niinku hienoja siltoja, että sitä, se on tavallaan teos. Otetaanpas muuten jälleen yksi pyhä esitys. Se on tästä teidän uusimmalta levyltä, jota mä näytin äsken. Kuunnellaan se. Joo. Kuule kutsun kumman.
sellainen oli näyte uusimmalta levyltä, mutta onko tällainen levyn synnyttäminen kivulias juttu? No välillä se on ja välillä se ei ole, että tämän levyn kanssa nyt meni aika monta vuotta. Ja tosiaan 2006 ilmestyi edellinen levy ja näitä kappaleita, ei nyt kaikkia, mutta aika montaa ollaan jo pari vuotta niin kuin käännelty ja mutusteltu, että minkälainen levy tulisi. Mutta onneksi saatiin ja meillä on tosiaan uusin jäsen Kallion Matti pisti meidät, niin kuin, että se piti langat käsissä, että nyt me tämä tehdään. Että, ja ihan mahtava hieno levy saatiin aikaiseksi. Te ette kuulemma ole riitelevää säkkiä, mutta silti porukka on tämän 30 vuoden aikana aika paljon vaihtunut siinä. Joo. Onko se hyvä vai huono asia? No kyllä se mun mielestä on hyvä asia. Jo ihan siinä, että uudet ihmiset tuo jo ihan siihen musiikkiin ja musiikkiin paljon uutta ja omia juttujansa siihen. Että, ja totta kai se pysyy tavallaan koko ajan se niin kuin pyörät pyörii. Sanotaan näin, että kun tulee uusia, että ainahan se on tuntunut, että kun joku lähtee silleen, että ja se niin kuin bändi joutuu keräämään uudestaan niin kuin, tavallaan, niin kuin, että ne energiasuhteet, miten ne jatkuu. Mutta aina me ollaan menty eteenpäin ja vielä niin kuin, ehkä kovemmalla vauhdilla. Onko tullut joku uusi piirre? Yhdellä sanalla sanottuna, mikä se olisi? No ei ehkä uutta piirrettä, mutta sanotaan, että jatkuvuus. Että Värttinä ei, niin kuin, musta tuntuu, että Värttinä ei kuole koskaan. Eikä se ole paljon muuttunut niin, tässä. Ei. Kiitoksia Johanna. Kiitos. Nyt oli mukava kuulla tästä Värttinästä taas. Ja kun kansanmusiikki on taas nousussa, niin mikä sen hauskemman, me ollaan ajan tasalla. Kyllä. Studio 55 jatkaa jälleen maanantaina. Meillä on vieraana Pirkko Arstila, joka kertoo siitä, kun hän taisteli rintasyövän kanssa ja voitti sen. Mutta siitä kuulette lisää maanantain Studio 55-ohjelman yhteydessä. Ja hyvää päivänjatkoa sulle ja menestystä uudelle levylle. Kiitos.